Kiitoksia, että valitsit iCare HIV 1 ja 2 Rapid Screen Testerin. Tällä videolla näytetään, kuinka testiä tulee käyttää, jotta saat parhaan tuloksen. Seuraa ohjeita huolellisesti testiä tehdessä. Koska mikään testi tai testipakkaus ei ole erehtymätön, on hyvä varmistaa testitulos käyttäen lääketieteellistä laboratoriota. Pakkauksesta löydät alkoholipuhdistusliinan, pistolaitteen, laimennuspullon, mikropipetin, muovisen testilaitteen ja kosteuspaketin. Pakettia ei käytetä testin aikana ja tulee hävittää. Aloita asettamalla testilaite tasaiselle pinnalle. Laite koostuu 2 osasta, astian mihin asetat verinäytteen ja tulosnäytön, mistä näet tuloksen. Avaa alkoholipaketti ja sterilisoi testattava sormi. Saat parhaimman tuloksen ottamalla näytteen sormesta kämmen puolelta. Puhdista koko sormen pää hieromalla pyyhkeellä 15 sekuntia. Seuraavaksi valmistele pistolaite kääntämällä keltainen avain ja vetämällä. Laite on nyt valmis käytettäväksi. Paina pistolaitteen pää tukevasti sterilisoitua sormenpäätä vasten ja paina sivupainiketta vapauttaaksesi neulan. Neula tekee reijän sormeen. Purista hellävaraisesti sormea sivuilta, jotta saat verta tiputettua pinnalle. Sinun täytyy ehkä puristaa sormea useita kertoja, jotta saat tarpeeksi verta näytteeseen. Seuraavaksi lisää verinäyte testilaitteen astiaan. Lisää 2 tippaa laimentajaa verinäytteeseen astiassa. 15 minuutin jälkeen katso testitulos. 1 viiva näytössä merkitsee negatiivista testiä. Negatiivinen testi tarkoittaa, että HIV-1 ja HIV-2 vasta-aineita ei havaittu näytteessä. Jos on mahdollista, että henkilö on altistunut tarttuneelle verelle ja henkilö saa negatiivisen HIV-tuloksen, testi tulee suorittaa uudestaan 90 päivän päästä. 2 viivaa näytössä merkitsee positiivista testiä. Positiivinen testi tarkoittaa, että HIV-1 ja tai HIV-2 vasta-aineita havaittiin näytteessä. Sinun tulisi käydä lääkärin vastaanotolla lisätestejä varten. On välttämätöntä, että positiivinen testitulos vahvistetaan lääkärin tekemällä Western blot tai PCR-testin avulla. Jos mitään viivaa ei ilmesty, testi on epäkelpo. Sinun tulee tehdä testi uudelleen uudella pakkauksella. Älä koskaan käytä testipakkausta uudelleen. Mukana tuleva ohjelehtinen sisältää ohjeet vaiheittain sekä selityksen tuloksille. Kiitoksia, että valitsit iCare HIV 1 ja 2 Rapid Screen Testerin.